Kiitoksia Saara, Anu ja Arja ja todella niin kuin hyviä, mielenkiintoisia, konkreettisia esimerkkejä sitä työstä, mitä maakunta ja kunta voi tehdä yhdessä. Ja itse jäi mieleen, että tämä on todella hyvä tämä maakunnan tuki kunnille, että sitä ei muualla varmaan vielä ole samassa määrin kuin teillä sitä oppimista. Ja sitten tämä HYTE-työryhmät, ne on poikkihallinnollisia, siitä tulee jo heti hyvä näkökulma siihen. Toki sitten pienissä kunnissa varsinkin, niin tulee sitten jo se, työntekijäkin voi olla poikkihallinnollinen. Pitää haastetta tietysti siinä. Ja sitten tämä työpari tai ydinryhmä yhteistyö, että se tuki siinä työssä on erittäin tärkeää, että yksi tavallaan koordinaattori helposti niin kuin jää yksin, eli se tuki on tärkeä. On erilaisia palvelumahdollisuuksia ja tapahtumia, joilla tehdä sitten tätä työtä näkyväksi. Onko kysyttävää tai kommentoitavaa? Maire. Minun täytyy sanoa, että olen aivan pöyristynyt teidän tuloksista, koska tätä työtä kun lähdettiin tekemään kuntien kanssa tässä HYTE-ryhmissä 2011, alettiin Kajanin kanssa ja kuntien kanssa tehtiin sitä ensimmäistä hyvinvointikertomusta ja nyt te olette näin pitkällä, että tämä Paltamon päivä esimerkiksi on hyvä esimerkki siitä, että kuinka paljon sinne tulee muiden ympäristökuntien perheitä ja lapsia, niin se olisi mukava tietää, koska välttämättä muissa kunnissa ei ole samanlaista päivää. Sitten itse huomasin tuossa, sanoin jo Arjalle, että kun tulee tuo HYTE-työryhmien tehtävät ja nimeämiset, niin meidän pitää tehdä yhteinen pohja, saada tähän kunnille, että tulevaa nykyistä tehtävää ja seuraavaa maakunnan tehtävää varten, niin me määritellään, tai te määrittelette työryhmässä tehtävät ja jokainen kunta tekee virallisen toimeksiannon, että tämä on työryhmän tehtävä ja siinä on työlukkainen, isompi työryhmä, mitä tehtäviä niille annetaan ja tehdään viralliset nimeämiset, niin silloin se tulee se mandaatti ihan niihin tehtäviin ja siitä on hyvä malli siihen maakuntaan. Sitten tämä HYTE-indikaattorit, niin huomasin, että jos joku ihmettelee, että mitä ne ovat, niin kysyisin nyt STM-edustajalta, että me ollaan pikkusen täällä Kainuussa ihmetelty niitä HYTE-indikaattoreita, joiden perusteella kunnille jaetaan rahaa, koska nehän ei ole meidän nykyisten hyvinvointikertomusten indikaattoreita. Ja kun me tehdään valtakunnan tasolla kustannusvaikuttavuusindikaattorityötä, jossa mä oon itse mukana, siellä on 600 indikaattoria tällä hetkellä, niin nämä indikaattorit on aika pahoinvointi-indikaattoreita, että mistä ne on tullut, miten ne on muodostunut nämä indikaattorit. Se on mun omassa esityksessä. Joo, sä tuut tähän, koska tämä nyt vähän herättää meillä täällä ihmetystä, että se on niin pahoinvoiva. Kyllä tässä Maire käyttikin hyvää siirtymää puheenvuoron, mutta täällä on vielä puheenvuoro. Joo, mä olen Raili Myllä, yksi puheenjohtaja. Ja olen soten hallituksen varapuheenjohtaja ja istun nyt tällä hetkellä myöskin taas Kajaanin kaupungin hallituksessa. Ja se on niin kuin tämä ihan muutama kokous on mulle opettanut sen, että on tosi tärkeää nämä ympäristöt, eli niiden huomioiminen, että se ei ole niin kuin pelkästään se ei ole kunnan vastuulla eikä se ole soten vastuulla, vaan se on niin yhteistä vastuulla. Ja siinä on kyllä niin kuin se yksi haaste, joka me kohdataan tulevaisuudessa, että jos se halutaan niin kuntoon ja laittaa sillä tavalla, että nyt on selkeä vastuu jollakin myöskin toteutuksessa. Hyvä, kiitos siellä vielä. Joo, Satuturkka, Oulun Kaarin kuntayhtymä. Tuossa joku mainitti järjestöyhteistyöstä, niin nyt olisi ihan kiinnostanut se, että millä tavalla, mihin asioihin olette saaneet järjestöjä siellä mukaan, koska sehän on sitä meidän, varsinkin kun mennään tulevaan sote- ja maakuntaan ja meidän käsiparit siellä loppuu ja me tarvitaan jotain ja se järjestöjen osuus on oikeasti merkittävä. Toisessa päivänä oli Oulussa se vastaava aluekierros ja siellä mietittiin järjestöjen roolia isosti, niin nyt sitä, että ollaanko Kainuussa saatu jotakin uutta, mitä me voitaisiin hyödyntää myös Pohjois-Pohjalla. Kuka haluaa vastata? Taisi olla haasteena ainakin Paltamossa se, eli varmaan ei vielä siitä hirveästi sitten tuloksia. Toki ne järjestöjen
Meillä oli ne keväisen järjestötapaamiset aina, että on, että kolmella keväänä on tavattu ja se on sillä tavalla, että on niin järjestöjen edustajat pienessä ryhmissä miettineet itse, että millä tavalla voisi olla sillä sitten mukana ja mitä olisi niin tärkeää. Ja ehkä siinä on myös ollut sitä, että ollaan tuotu tietoa tästä HYTE-työstä sitten tänne, näihin järjestöihin päin. Ja että mitä meillä on alkamassa tämä järjestö Kainuu 2.0-hanke, että se on huomioitu nyt tässä meidän laajassa tulevassa hyvinvointikertomustyössä tai siellä suunnitelmassa, että sitä siellä heidän kanssaan kyllä ruvetaan miettimään sitten ihan näitä konkreettisia toimenpiteitä. Ja varmaan kolmannen sektorin kanssa, järjestöjen kanssa haasteena on se että siellä tosiaan toimii aika lailla samat ihmiset myös niissä järjestöissä ja ehkä siinä sitten jatkossa miettiä sitä, miten saadaan tämmöisiä kattojärjestöjä muodostettua ja pieniä toimijoita yhteen ja sillä tavalla eteenpäin. Ja toki tämä, että järjestöille avustuksiin myöntäminen, mitä nyt Kainuun sote sitten antaa. Kiitoksia vielä, annetaan aplodit Saaralle, Hanulle ja Arnolle. Ja mennään ohjelmassa eteenpäin.